Gün dolandı dalı taşı. Samurgaşevo, polu finali, final burası. А Самургашева, в принципе, я уже знал просто, как бороться просто. За это вопрос. Потому что в финале чуть-чуть я переживал просто. Mä itse halusin sen toimenpiteen tehtävän. Se oli tuttu toimenpide, monta kertaa tehty aikaisemmin. Ja... Suna geri, suna geri. Yhdet tuli sivuvaikutuksena semmoinen todella outo olo. Hän ei pystynyt kuvaamaan, mistä johtuu, mutta hän sanoi silloin, että on jonkinmoinen vähän niin kuin tunnelissa. Ja... ja tuntuu, että lähtee jo tuli lentää laatta. Ja... sitten kun pysyt paikallas, niin olo on melkein ok, mutta päässä heittää niin kuin olisi muutaman oluen juonut. Tuon muistan niin kuin konkreettisesti, kun nimet sanottiin, niin mä ajattelin, että mitähän mahtaa tapahtua Marko-pojalle.